Vaivaavatko nenäkarvat? Eikö kikkailu tuota tulosta? Jättikö vaimo matkalaukut kuistille? Ei enää, sillä tsekkiläiset tiedemiehet ovat 10 vuoden kehittelyn jälkeen löytäneet ratkaisun huoliisi. Prince Knows Care. Ei enää yljeksyntä. Myös julkkikset käyttävät Nose Princea. Tämä tuote on aivan uskomaton omistajalle kaikki Tulokset näkyvät jo parin käyttökerran jälkeen. Tilaa siis nyt numerosta 0700-123-123 Noseburn. Soita heti tai murtaudun taloonne.